there were sometimes only tailpipes, but Oletko sinä valmis vai pitääkö tässä tehdä vielä jotain valmistautuvia rutiineja? No ihan valmis, joo. Selvä. Yleisö, tämä on aika retorinen kysymys. Oletteko te valmiita? Kyllä. Eli 3,5 minuuttia, se aika pitäisi alittaa. Sekuntikello, onko se valmiina siellä? Selvä. Kun kone käynnistyy, niin aika lähtee siitä. Ja niille, jotka ovat saapuneet paikalle tässä suorituksen aikana, niin maailman ennätys yritys käynnissä 3,5 minuuttia. Se pitäisi alittaa ja tästä pitäisi syntyä tollainen pieni karhu, mikä näkyy tässä. Toista minuuttia mennyt. 2 minuuttia on kulunut. Kaksi ja puoli minuuttia kulunut. Minuutti aikaa. Ja se oli siinä. Mitäs virallinen ajanottaja aika näyttää? Se on 2 minuuttia 53 sekuntia 90 sadasosaa. Ja tää tarkoittaa sitä, että maailman ennätys on syntynyt. Raikuvat aplodit. Kyllä se karhulta näyttää. Hyvä. Mitäs herra itse, niin minkälaiset fiilikset suorituksesta? Mä synnyin, mutta onnellinen. Hei, vielä kerran aplodit. Maailman ennätysmies. Lavalla esiintyy pian Nopsajalka, joka on tämän hetken Suomen radioiden soitetuin artistikappaleella. Lupaan olla. Terve vaan Heinola, mikä me... Ja sano senkin ääneen, ei tuu tarpeeksi sanottu. Oh. Tuolla on menot meilin, tuolla on valot kaupungin. Laulut kertoo vapaudesta, viini vie sut vangikseen. Tytöt antais mulle kaiken riisuis, kaiken paljaksi. Vai jotain puuttuu sen jotain muuta kuin tää, haluun mielen merkityksen elämällä.